Oi varjelle, Herra, mun järkeäin. Oi varjelle, Herra, mun järkeäin. Mua varjelle hullun yöstä. Mua kurita, mut älä anna mun näin elävänä hautahan syöstä. Mun pääni on niin sairas, mun päiväni levoton, ja yö kun musta joutuu, niin poissa mun uneni on. Herra, varjele järkeni valo. Minä kuulen ääniä kummia, joita eivät toiset kuule. Ja vaikka mä syntiä paljon tein, mua paatuneeksi älä luule. Ei aina ole huono, ken täällä lankeaa. Voi olla jalka heikko ja kivinen olla maa. Herra, varjele järkeni valo. Älä usko, mit ihmiset sanovat. Älä kysele heiltä mua. Mut kysy mun kuolleelta äidiltäin, joka lienevi lähellä sua. Mua ihmiset ei nähneet. Ne näki mun varjoni vain. Minä itse kaukana kuljin ja kaukaa viestit sain. Herra, varjele järkeni valo. Sain viestit mailta vierailta, joita eivät toiset tunne. Minä näen vain sumua silmissään, mä vaikka katson kunne. En erota mä muuta kuin kasvot äityein. Oi äiti, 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 oi ota mun sydämein. Herra, varjele järkeni valo. Minä olin hänen kultasilmänsä ja hän mua hemmotteli. Hän rukoili mun puolestaan niin kauan kuin hän eli. Oi, ethän äiti mua heitä vieläkään. Kun sua vain mä muistan, niin itken yhtenään. Herra, varjele järkeni valo. Kas itku syömmen puhdistaa. Oi kiitos, kiitos Herran, vielä että voin mä itkeä. Kai anteeks annat kerran. Oi Herra, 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 ota multa kaikki muu. Ota leipä, laululahja tai sulje mullalla suu. Mutta varjele järkeni valo.